Sitten kasettisoitin. Miten se toi? Eli sinne se on magneettinen nauha kasetissa, C-kasetissa, videokasetissa, mitä nyt ikinä soittaakin raiturissa. Mut kun niinku se nauhalla on niinku semmonen magneettinen, että se niinku pari kanavaa semmoista magneettista magneettista tallennetta, että se on niinku sähköllä tehty. Se on niinku magnetoitu sen tahtiin. En mä muista mikä oli 4,7 senttimetriä. Olisiko se minuutti? Olisiko se VHS? Joo. Niin se nyt liikkuu se nauha ja jotakin nopeutta ja sitten niin siellä on äänipää ja poistopää, jos haluaa niin nauhoittaa, niin se tyhjää se ensin. Niin. Se sitten kuuntelee, sitten se on täysin semmoinen niin kuin muuntaja ilman toisiokäämiä. Että toisiokäämi on toimii se nauha, että se sitten sinne sytkyttää se signaalia se. Ja kans tosi pieni jännite, niin kuin puhutaan kans jostakin. Ehkä millivoltti tai 2. Ne olikin jo hauskoja. Joo, ja siinä pitää vauhdin yllä semmonen akseli siinä äänipäällä vieressä on semmonen vetoaksela, mikä niinku sen vauhdin pitää oikeena. Tuommoista raiturista en tiedä oikeastaan mitään. Sama periaate, mutta enemmän niinku väyli, niinku näitä kaistoja, että ne kuin 8-raituri. Niin siinä on vaan 8 äänipäätä tai 8 kanavaa. Taajuusvaste on huono C-kasetissa jostakin 100 hertseistä mennään johonkin 10 hertsiä, varmaan joku 50 hertsiä tai joku tämmönen. Elikkä niin kuin siinä kohtaa se taajuusvaste tarkoittaa sitä, että niin siinä kohtaa se tippuu sen 3 desibeliä. Elikkä se ei ole enää niinku, että ihmiskorva pystyy kuulemaan sen 3 desibelin eron. Ei ole ihan paras veivi. Joo, se oli siinä. Siinä oli